Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. I am Tuija Robbins, olen Tuija Robbins, and we warmly welcome you to participate in our ASK project. Toivotamme teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tähän ASK-projektiimme. As maybe you realize that we have made a change, ehkä huomasitte, että olemme tehneet muutoksen. We are going to concentrate today inwardly trying help for the peace negotiations taking place in relationship to the Syrian situation. Me pyrimme nyt tällä kertaa tänä päivänä keskittäytymään näiden rauhanneuvottelujen alkamiseksi tuohon Syyrian tilanteeseen johtuen. As you noticed that there was in Damascus already a bomb attack yesterday, kuten huomasitte, Damaskuksessa oli tuo pommi-isku eilen, and 50 people were killed, ja 50 ihmistä kuoli tuossa iskussa. And there has been coming reports of the willingness at the moment to trying to at least go further in solving these problems. On edennyt sen verran asiat, että on ilmaantunut halukkuutta näitä ongelmien ratkomiseksi. We have been talking already Syria earlier. Me puhuimme jo Syyriasta aikaisemmin. But in relationship to this moment of time, we will listen some words by DK. Olemme aikaisemmin puhuneet jo Syyriasta, mutta tähän hetkeen liittyen muutama mestari DK:n kirjoituksista. And this is coming from the book Externalization of Hierarchy 642. Ja tämä tulee hierarkian ilmaantumisesta ja sivulta 642 englanninkielisestä versiosta. Many today in all lands are turning their thoughts consciously to him, meaning to Christ. Others are aware of a vague turning towards some divine person or power who must and should help mankind in its hour of need. Tänään monet kaikissa maissa kääntävät ajatuksensa tietoisesti häneen eli Kristukseen. Toiset tiedostavat epämääräisen suuntautumisen kohti jotain jumalallista olentoa tai voimaa, joka täytyy tai pitäisi auttaa ihmiskuntaa sen hädän hetkellä. There is a rising and ascension of the spirit or man everywhere, which is better known to us than to you whose values and reactions are not so spiritual. This light has been concentrated upon the center, which we call the race of men, but it has not yet been released. Ihmisen hengen nouseminen tapahtuu kaikkialla, mikä on paremmin tunnettua meille kuin teille, joiden arvot ja reaktiot eivät ole niin kovin henkisiä. Valo on kerääntynyt keskuksessa, joka tunnetaan ihmisrotuna, mutta sitä ei ole vielä vapautettu. The great invocation now being used by so many has greatly facilitated the receptivity of men. The creative appearance of effective goodwill can, however, be sometime in manifesting. Suuri invokaatio, niin monien nyt käyttämä, on suuresti helpottanut ihmisten vastaanottavuutta, tehokkaan hyvän tahdon luovaa ilmentymistä, mutta se voi kuitenkin tarvita jonkin aikaa manifestoituakseen. Nevertheless, nothing can arrest its subtle working and its eventual widespread appearance, on a scale great enough to be effective throughout the whole world. Joka tapauksessa mikään ei voi estää sen hienovaraista työstymistä ja sen lopulta tapahtuvaa laajalle ulottuvaa vaikutusta, riittävän suuressa mitassa vaikuttaakseen koko maailmaan. This greatly to be desired expression of divine purpose
will be fulfilled if humanity as a whole stands in steady expectancy, wise activity and makes broad and brotherly decisions. Tämä suuresti kaivattu jumalallisen tarkoituksen ilmentyminen tulee toteutumaan, jos ihmiskunta kokonaisuudessaan pysyy vakaassa odotuksessa, viisaassa toiminnassa ja tekee avarakatseisia ja veljellisiä päätöksiä. As I have often told you, the final decisions in world affairs have to be made through mankind's deliberate choice. No compulsion is ever exerted by the hierarchy or by the disciples of the Christ to force men to take some desirable action. Kuten olen usein sanonut, lopullinen päätös maailman asioista on tehtävä ihmiskunnan vapaaehtoisen valinnan kautta. Hierarkia tai Kristuksen oppilaat eivät koskaan käytä painostusta pakottaakseen ihmisiä tekemään joitain toivottuja toimenpiteitä. Man's free will must be preserved. In an unique manner, men are today facing a period of the freeing of the human soul, or a period of its imprisonment indefinitely. The right decision will lead to the kingdom of God, and the other to a retrogression which will deify the past and prolong past wrong action. Ihmisen vapaa tahto täytyy säilyttää. Samalla tavoin ihmisillä on nyt edessään ihmissielun vapautuminen tai vangitsemisen ajanjakso epämääräiseksi ajaksi. Oikea päätös tulee johtamaan Jumalan valtakuntaan ja toinen taas taantumiseen, joka jumaloi mennyttä ja näin pidentäisi menneen vääriä toimintoja. So hopefully this is giving us again a good reminder of using the great invocation. Toivottavasti tämä antaa meille nyt hyvän opetuksen siitä, kuinka ja miksi meidän tulisi käyttää suurta invokaatiota. When we look again this heated situation everywhere, and I don't know how it is other parts of the world, but here in Europe we can really feel that it is triggering now for just average people more and more irritation and of course fear, but everywhere the opinions are more and more, how would I put it, more and more sharp and more maybe separatistic, we could say. En tiedä millä tavoin muualla maailmassa, mutta ainakin täällä Euroopassa me voimme todeta, että tavallistenkin ihmisten ja ylipäätänsä mielipiteiden ristiriitaisuus ja tämmöinen terävyys ja ehkä separatistisuus on lisääntynyt. Ja tietysti sen takana on pelko. So we can understand that how it is everywhere, all over the planet there are meetings going on. Me voimme ymmärtää, että kaikkialla on näitä kokoontumisia ja kokouksia. When we think about that now, the energies of Aquarius, there is a great possibility using these energies in order to just wash away the old accumulated evil. Meillä on suuri mahdollisuus nyt tässä vesimiehen energioissa vain putsata suurella voimalla tuo kumuloitunut paha. But how we are going to do it, it is very much upon the world disciples and aspirants. Mutta kuinka sen voimme tehdä, se on hyvin paljon maailman oppilaiden ja aspiranttien harteilla. It would be very good for us to understand that actually how much we can do. Olisi todella hyvä, jos me ymmärtäisiin, kuinka paljon itse asiassa voimme tehdä.
this inner work, what we are supposed to do, we can put that understanding and activity into our meditation work. Me voimme liittää ymmärryksemme ja työmme mietiskelytyöhön. But there is also one thing what we all can do, mutta on myös yksi asia, mitä me kaikki voimme tehdä. It is to correct oneself. Ja se on korjata oma itsensä. We can make a list of our bad habits. Voimme tehdä listan meidän huonoista tavoistamme. And look about how much we are separatistic. Ja katsoa sitä, kuinka me olemme separatistisia. How much our actions are directed by hatred. Kuinka paljon meidän omat toiminnot on vihan ohjaamia or irritation taikka ärsyntymisen. That is one big thing what we can do, because that is a fact what DK talks about, how much we actually affect into the world aura, the aura of humanity. Mestari DK puhuu siitä, kuinka paljon me itse asiassa vaikutamme ihmiskunnan auraan ja maailman auraan. So we can, in our own little ways, really decide that from now on we start functioning like the disciples of the Christ, and we will make and create a circle of peace of non-reactivity. Me voimme päättää, että astumme Kristuksen oppiluuteen ja luomme rauhan piirin, joka on ilman reaktiivisuutta. We have to participate, we have all opinions, but we must work like disciples. Meillä on kaikilla mielipiteemme ja me kaikki otamme osaa, mutta meidän täytyy toimia niin, että me emme reagoi. This is the big lesson now. Tämä on erittäin suuri opetus tällä hetkellä. And when we talk about this area where we find Syria, the reactivity is a huge problem. Ja jos me katsomme tuota aluetta, missä on Syria, koko tuo alue on suuren reaktiivisuuden alaista. I would like to invite my husband Michael to tell you a little bit astrology. Hopefully he is hearing me. Right, now he heard me. So before he is coming here, and I'm just asking him to say in a few minutes about the very interesting chart of, not exactly chart, these three important points, ascendant, sun and moon, in relationship to Syria and how it is reflecting this time. But before that I will read about something what is quoted in Guardian, the big newspaper. Mutta sitä ennen luen muutaman otteen tuosta suuresta lehdestä Guardian. It is said, the West risks making a strategic failure by focusing only on ISIS. Länsi tekee strategisesti suuren virheen, jos vain keskittäytyy Isikseen. Defeating it militarily will not end global jihadism. Aseellisesti lyönti ei lopeta globaalia jihadismia. We cannot bomb an ideology, but our war is ideological. Emme voi pommittaa ideologiaa, mutta sotamme on ideologinen. We can maybe say that it is based on a religion, not ideology is
maybe a little bit higher thing, but this war is about religious point of view. Mutta tämä sota on todellakin tämmöistä uskonnollista näkökantaa kannattavaa, eli toisaalta ideologia on vähän korkeampikin asia kuin tuo uskonto. It is said that even in Syria there are 65,000 jihadists ready to replace ISIS if it is defeated. Sanotaan, että vain Syyriassa on 65 000 jihadistia valmiina astumaan esiin, jos ISIS lyödään. And now, Michael, if you could just say... It's all right, I think I can be heard. Okay. This comes as a surprise because I'm usually the engineer. Tämä tulee Michaelille vähän hämmästykseksi, koska hän yleensä on noiden nappuloiden takana. There was a declaration of independence from France, which occurred in September the 16th, 1941. 1941 oli Ranskan taholta tuo itsenäisyyden julistus. But the French were slow to leave. Mutta Ranska oli hyvin hidas lähteäkseen. This particular horoscope had Sagittarius at the ascendant. Tuossa kartassa oli jousimies askendentilla. The sun was in Virgo. Aurinko oli neitsyössä And the moon in Cancer. ja kuu ravussa. It was not until 1944, on New Year's Day, January 1st, that Syria actually was recognized as an independent nation. Mutta vasta ensimmäinen päivä tammikuuta 44 Syria huomioituin tuolta itsenäiseksi maaksi. Now that is the horoscope that we're going to use. Ja tätä horoskooppia käytämme. And it has the Capricorn sun and the Pisces moon. Aurinko on kauriissa ja kuu on kaloissa. But maybe most important, it has Libra on the ascendant. Mutta tärkeintä ehkäpä on se, että vaaka on nousussa. So the importance of summoning the spirit of peace, calling upon the spirit of peace in this country where Armageddon is said to begin is of the utmost importance. Tässä maassa, jossa sanotaan, että Armageddon saattaa alkaa, on erittäin tärkeää, että tämä nousu vaaka, joka ilmentää rauhan henkeä. And Master Jesus must be behind all of this movement toward peace. Ja mestari Jeesus hänen täytyy olla kaiken tämän rauhan liikkeen takana. Because he is the sixth ray master who must reconcile Islam, Christianity and Judaism. Koska hän on se mestari, jonka täytyy tällä hetkellä löytää ratkaisu uskontojen välillä, joka liittyy juutalaisuuteen, islamilaisuuteen ja kristillisyyteen. And that's a very big job. Ja tämä on erittäin suuri työ. I was just thinking that Michael would have been talking about Pluto, because that I think makes this chart very interesting. Ajattelin, että Michael puhuisi tästä Plutosta, koska tämä kartta tulee hyvin mielenkiintoiseksi kun tarkastelemme tätä Pluto-aspekteja. Tuo Pluto löytyy kartan tuolta pohjalta, joka tarkoittaa, että se voi kokonaisuudessaan tuhota koko kansakunnan, taikka sitten aivan suunnaton transformaatio voi tapahtua. So when we think about this Pluto's movement, which is now in Capricorn, jos ajattelemme tuon Pluton liikkeet, joka nyt on kauriissa, it has been upon the sun of Syria. Se on ollut Syyrian auringon päällä. It has been also squaring the ascendant. Ja se on myöskin ollut neljössä tuohon askendenttiin. And also it is the ruler of Pisces, where we find the moon. Ja se on myös
kalojen hallitsija, jossa sitten taas kuu löytyy. The moon is always representing about the past. Kuu ilmentää aina mennyttä, and also the imprisonment, ja myöskin tällaista vankilassa oloa. Then when we think about Capricorn and the Pluto is there, it is very much indicating about the lower forces, very harsh things, and also things what is happening to governments. Kun se on taas kauriissa, niin se ilmentää yleensä kaikkia erittäin alhaista, pimeitä voimia, myöskin hallituksia ja vaikeita asioita. And then when it is square in the ascendant, all of those possibilities which are like how we solve the problems, the focus has been coming there. One point. I have to translate. I have to translate. Okay. Eli silloin kun se on neliössä tuohon askendenttiin, niin silloin se ilmentää kaikkia niitä asioita, jotka askendentin kautta näkyvät ongelmina, niin mahdollisuuden fokusoitumista tähän mahdollisuuteen. Yes, and simply that it has been conjunct the IC of the chart, the very bottom of the chart. Ja vielä se, että se on ollut sitten konjunktiossa tuon IC:n, eli kartan pohjan kanssa, mikä ilmentää kaikkia näitä fyysiselle tasolle tulleita hävityksiä. So, and which is indicating about all this destruction what has been appearing now on the physical plane. So it's very interesting to study the chart of Syria and the things what are happening. On erittäin mielenkiintoista katsoa tuota Syyriaa ja mitä kaikkia nyt tapahtuu. So that in short for us to concentrate upon, ja tämä vain pienenä viitenä siihen, mihinkä me voimme kaikki keskittäytyä. But why we wanted this thing to happen? Again, concentrate upon the Syria. Eli minkä tähden me halusimme nyt keskittäytyä Syyriaan. Michael already pointed out the Master Jesus, which he said that he has the body of Syria, or Syrian body at the moment. We can estimate from that or make a conclusion from that it has been seen that Syria will play a huge part of the future of humanity. Tästä voimme päätellä, että on ollut tiedossa jo, että Syyria tulee näyttämään ja ilmentämään suurta osaa siitä, mihinkä liittyy ihmiskunnan tulevaisuus. He has enormous task at the moment. Mestari Jeesuksella on uskomattoman suuri työsarka. Michael was pointing out about these three great religions, the Judaism, Islam and Christianity. We should find the peace between them. Näiden kolmen suuren uskonnon, juutalaisuuden, kristillisyyden ja islamilaisuuden pitäisi löytää tasapaino. And this we are into this work we are also called upon. Ja tähän työhön meitä kaikkia kutsutaan. It is said that Jesus has his disciples in many of the churches. Sanotaan, että Jeesuksella on monia oppilaita maailman kirkoissa, and we absolutely could think that Pope Francis is one of his good, great disciples because of bringing so many different points of view together, trying to find the solution between the warring parties.
Me voimme sanoa, että varmastikin Paavi Francis on yksi näitä Jeesuksen suuria oppilaita, koska hänellä on kyky ja halu tuoda näitä taistelevia osapuolia yhteen ja löytää ratkaisuja. But at the moment, when we think about the conditions in Syria, they are very, very dangerous. Kun me katsomme Syyriaa, nämä ongelmat ovat hyvin vaaralliset. Also we can say that in the beginning I was thinking to mention about the population. Ajattelin alussa sanoa ja puhua tuosta väkiluvusta. It is very difficult to find exactly what are the numbers at the moment. Hyvin vaikea löytää tällä hetkellä, mitkä ovat tämän hetken lukuja. There was around 2013 mentioned about nearly 23,000 and then estimated at the moment about 17,000 because so many immigrants have been starting to move. On tällaisia lukuja vuodelta 2013 joku 23 miljoonaa ja tällä hetkellä 17 miljoonaa, koska näitä ihmisiä, pakolaisia on lähtenyt liikkeelle ja tietysti kuolema. And of course the death. That are continuous things happening, and I am suggesting that all of us we would study a little bit the Syrian situation. I think it should become even more living into our consciousness. Olisin sitä mieltä, että tekisi hyvää varmasti kaikille katsoa internetistä ja tutkia tuota tilannetta vähän tarkemmin, että siitä tulisi todella elävä tilanne meille. As we know that death is one of the means of Manu. Me tiedämme, että kuolema on yksi Manun toimista. But this thing all around the world, which is going on now, that we are not respecting anymore the life, in that sense that we just jump in and think about that our opinion is the only one. That has to be changed in the world. Tuo tila meissä, että me pidämme, että vain meidän mielipiteemme on oikea, ainoa oikea, sen tulee muuttua maailmassa. So now there is a great try now to start the peace negotiations in relationship to Syrian situation is now that there are those meetings of trying to get that meeting to these peace talks to happen. Nyt on tällä hetkellä komiteat, jotka pyrkivät valmistelemaan tuota rauhanneuvottelutilannetta. And to that we try to put our effort. Ja tähän me pyrimme laittamaan oman osuutemme. There is also today going on the peace vigil around the world by James Twyman calling on peace. So we may also remember that. Ja myös on tämmöinen maailmanlaajuinen vigili, joka liittyy rauhan kutsumiseen, jonka on aloittanut James Twyman, ja voimme myöskin liittyä tähän työhön. So let us now keep all of these in our minds and let us start to work in our meditation. Pitäkäämme nyt näitä tietoja mielessämme and let us try to have very living connection with the situation and also with nation, Syrian nation. Pyrkikäämme myös oikein elävään yhteyteen tähän tilanteeseen ja myöskin Syrian kansaan.
Let us first relate and align with our group members who are now meditating together. Virittäytykäämme ensin ryhmämme, joka tällä hetkellä mietiskelee yhdessä. And livingly relate to our triangle and triangles, visualizing them if they are many in rapid sequence. Ja virittäytyen erittäin elävästi meidän kolmioomme ja kolmioihimme, nähden ne nopeassa rytmissä, jos niitä on monta. Let us see all spiritual co-workers weaving in the light into the lower world. Nähkäämme kaikkien henkisten työntekijöiden kutuen valoa alempiin maailmoihin. Let us visualize us forming a spiritual unit of service. Visualisoikaamme, kuinka muodostamme henkisen palvelun yksikön. Visualizing a triangle between interrelated hierarchy, new group of world servers, and men and women of goodwill. Visualisoimme kolmion, joka muodostuu yhdistyneistä hierarkiasta, uudesta maailmanpalvelijoiden ryhmästä ja hyvän tahdon miehistä ja naisista. Let us keep this energy very clear for us that we are related to this triangle and this cooperation. Pitäkäämme yhteytemme tähän kolmion hyvin elävänä ja tietoisena, kuinka työskentelemme tässä kolmiossa. Let us stand in union with the spiritual army of the Christ, the coming one. Seisokaamme myös ykseydessä Kristuksen, hän joka tulee henkisessä armeijassa. Forming a strong front of light, muodostaen vahva valon rintama. And demanding that the good and the beautiful and the true will manifest on earth. Vaatien hyvän ja kauniin ja toden manifestoitumaan planeetallamme. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 taikka useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. And let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä.
We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us welcome his presence. Toivottakaamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ are looking upon humanity. Who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord? Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan, ketkä ovat ne, jotka kykenevät vastaamaan Kristuksen lähestyviin energioihin ja tulevaisuuden energioihin. In Christ everything is new. Kristuksessa kaikki on uutta. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole kanssaihmistesi kanssa, sisartesi ja veljesi, kuten Kristus, vanhin veljistämme, on sinun kanssasi. Feel your human family, suffering humanity, as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne ihmisperhettäsi kohtaan, kärsivää ihmiskuntaa kohtaan, kuten Kristus, vanhin veljistämme, tuntee sinua kohtaan. Let us align with the great ones. Virittäytykäämme suurien ylevien kanssa. And their way of fighting against in emergency. Ja heidän tapansa taistella hätätilanteiden ja hätätilanteissa. There was a decision when they said, "Let us touch the hearts of men anew with love, so that those who know will love and give. Let us give love ourselves." He sanoivat kerran, koskettakaamme ihmisten sydämiä uudelleen rakkaudella, niin että ne, jotka tietävät, voisivat rakastaa ja antaa. Antakaamme itse rakkautta. Let us say together, sanokaamme yhdessä. I know, O Lord, of life and love about the need. Touch my heart anew with love, that I too may love and give. Minä tiedän, oi elämän ja rakkauden Herra, tarpeen. Kosketa uudelleen sydäntäni rakkaudella, niin että myös minä rakastaisin ja antaisin.
Also it is said, myöskin on sanottu, He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us really realize this fact. Oivaltakaamme todella syvästi tämä asia. Let us now also sound the great invocation number 2 and concentrate upon Syria. Lausukaamme nyt suuri invokaatio numero 2, samalla keskittäytyen Syyriaan. Let the forces of liberation issue forth. Let them bring succor to the sons of men. Let the rider from the secret place come forth, and coming save. Come forth, O mighty one. Tulkoon vapauden herrat esiin, tuokoon he avun ihmisen pojille. Ilmestyköön ratsastaja salaisesta paikasta ja tuokoon pelastuksen tullessaan. Tule esiin, oi mahtava. Let the souls of men awaken to the light, and may they stand with massed intent. Let the fiat of the Lord go forth. The end of woe has come. Herätköön ihmisten sielut valolle ja seisokoon he yhteisen tarkoituksen takana. Kaikukoon Herran mahtikäsky, murheen loppu on tullut. Come forth, O mighty one, the hour of service of the saving force has now arrived. Let it be spread abroad, O mighty one. Tule esiin, oi mahtava, pelastuksen voimien palvelun hetki on lyönyt. Levittäytyköön se kaikkialle, oi mahtava. Let light and love and power and death fulfill the purpose of the coming one. Täyttäköön valo ja rakkaus ja voima ja kuolema hänen, joka tulee päämäärän. The will to save is here. The love to carry forth the work is widely spread abroad. The active aid of all who know the truth is also here. Tahto pelastaa on täällä. Rakkaustyön jatkamiseksi on laajalle levittäytynyt. Kaikkien niiden aktiivinen apu, jotka tuntevat totuuden, on myös läsnä. Come forth, O mighty one, and blend these three. Construct a great defending wall. The rule of evil now must end. Tule esiin, oi mahtava, ja saa yhteen nämä kolme. Muodosta suuri suojaava muuri. Pahan valtakauden on loputtava nyt. This meeting is supposed to take place in Geneva. Tämän kokouksen on määrä tapahtua Genevessä. Let us all concentrate, focus upon the World Center, Geneva. Keskittäytykäämme nyt tuon maailmankeskukseen Geneveen. And work inwardly through the center. Ja sisäisesti työskennelkäämme tuon keskuksen kautta. In the name of the Christ and on behalf of humanity, we ask help and support for Syria,
and 4. The Meeting for Peace. Kristuksen nimessä ihmiskunnan puolesta me pyydämme apua ja tukea Syyrialle ja rauhanneuvotteluiden alkamiseksi. And let us do that in our own words. Ja tehkäämme tuo omin sanoin.
let us ask healing for Syria and its people. Pyytäkäämme nyt parannusta Syyrialle ja sen ihmisille. We ask balance and harmony to Syria. Pyydämme tasapainoa ja harmoniaa Syyrialle. We ask the plan of hierarchy to be established. Me pyydämme hierarkian suunnitelmaa rakentumaan. And occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. We ask the meeting of peace to take place. Me pyydämme rauhan kokousta tapahtuvaksi. And occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. We call the purpose of the soul of humanity to be established. Me pyydämme ihmiskunnan sielun tarkoitusta rakentuvaksi. And occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. We take Syria into our hearts. Otamme Syyrian sydämiimme. And we see the Christ, the coming one, blessing Syria and its people. Ja näemme Kristuksen siunaavan Syyrian ja sen kansan. We see the Christ in the heart of Syria and its people. Näemme Kristuksen Syyrian ja sen kansan sydämessä. See the light of Christ creating a unified, defending and protective wall of light around Syria. Näe Kristuksen valon luovan yhdistyneen, suojaavan ja vartioivan valoseinämän Syyrian ympärille, magnetizing all good and repulsing all negativity and evil actions. Magnetisoiden kaiken hyvän, torjuen kaiken negatiivisuuden ja pahan teot. Let us see the light of Christ becoming stronger. Nähkäämme Kristuksen valon tulevan yhä voimakkaammaksi.
expanding and merging and blending, yhdistyen, sulautuen, with the light of all countries of the world, kaikkien maiden valon kanssa. And we see the Christ in the heart of every country. Näemme Kristuksen kaikkien maiden sydämessä. And how the whole planet is filled by his light. Ja kuinka koko planeetta täyttyy hänen valostaan. See us standing firmly in the sacred circle of working disciples. Näin meidän seisoin järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaiden pyhässä piirissä. And holding the light of the coming one, ja ylläpitäen hänen, joka tulee valoa. We bless Syria and all the other countries and the United Nations. Siunaamme Syyrian ja kaikki muut maat ja yhdistyneet kansakunnat. And visualize very strongly and clearly the coming meeting of peace. Näe oikein selvästi ja vahvasti tuo tuleva rauhan kokous. Let us now meditate, visualize, invoke and sound the great invocation number 3. Nähkäämme nyt, visualisoikaamme, kutsukaamme ja lausukaamme suuri invokaatio numero 3.
our deepest gratitude to the Christ for his presence. Meidän syvin kiitoksemme Kristukselle hänen läsnäolostaan. May the peace of Shambhala rest upon Syria. Levätköön Shambhalan rauha Syyrian yllä. And upon all the other countries and the United Nations. Ja kaikkien muiden maiden ja yhdistyneiden kansakuntien yllä. Dearest friends, thank you very much for your participation. Kiitämme todella lämpimästi teidän osallistumisestanne. And please forgive that we took a little bit more time. Ja pyydämme anteeksi, että tässä meni nyt vähän pitempään, but because this is so important again, us to collect our forces and direct our help. Mutta on niin kovin tärkeää, että me keräämme voimamme ja kohdistamme sen myöskin eteenpäin. Tomorrow we will continue with this calling help for the peace process ja huomenna myös kutsumme apua tuon rauhan prosessiin. And we meet again at 5 p.m. GMT. Tapaamme taas kello 19 samaan aikaan. Now namaste and wonderful day for you. Ja nyt namaste ja oikein ihanaa iltaa kaikille.